Lähtö numero 2 on Inge Väräv lähtö yhteistyössä Finnish Trotting Club, kansainvälinen naisten ajajaottelu, Suomi, Venäjä ja Viro kolmihenkisillä joukkueilla mukana. Ohjelman mukainen enintään 5600 € tienanneille on lähtö rajattu ja auto liikkeellä. Ja matkaa lähtölinjaan on runsaat 100 metriä. Lähtö on hyväksytty ja tasainen kiihdytys, jossa laukkaa numero 6 Langenbrunner. Langenbrunner laukalla suosikkia viedään, hyvin avaavat ulkoa numerot 5 Silent ja 8 Belle Rosa. Näiden sisäpuolella numerot 1 Global Springtime ja 2 Dayron. Hylätään numero 6 Langenbrunner, pitkä laukka. Nyt laukkaa numero 2 Dayron ensimmäisessä kaarteessa. Dayron laukalla. Ja näin hylätään numero 2 Dayron, pitkä laukka. Disqualified Dayron Elina Fefranova. 500 metriä on tullut täyteen, laukalla 1 Global Springtime johtavan takana ja sekin hylätään pitkästä laukasta. Numeron 1 juoksu on hylätty ja 13.0 avaus 500 metriä. Lähtöä johtaa numero 5 Silent, takana laukkaa hylätty numero 1 Global Springtime, sitten 8 Belle Rosa, 4 Las Robbie tulee tällä hetkellä Ravavista kolmantena, sitten sisärataa 9 Hanken, 3 Gold Shoe Doris on seuraavana, juoksee tällä hetkellä siellä 5, sitten 7 Don Geronimo on seuraavana. Kun tullaan etusuoralle, 2 Dayron siellä porukan hännillä on hylätty. Disqualified Dayron Elina Fefranova. 1000 metriä tulee täyteen ja se tapahtuu numeron 5 Silent johdolla ja väliaika on 15,5. 8 Belle Rosa seuraa sitten rinnakkain, numerot 4 Las Robbie ja 9 Hanken. Seuraavana 7 Don Geronimo, sitten sisärataa numero 3 Gold Shoe Doris, ulkoradalla laukkaa hylätty 1 Global Springtime. Sen rattailla Liisa Lanki, joka sukkuloi sujuvasti Suomen ja Viron välillä. Liisan äiti Jelena Tsetsaks ohjastaa puolestaan keulahevosta Silentia ja Liisan äitinsä työparina tämän tallilla Virossa. Liisan isä Risto Lanki on puolestaan suomalaisen raviurheilun elävä legenda yli 2000 voitollaan. Ja ensimmäisen suurvoittonsa isä Risto ajoi nimenomaan täällä Kouvolassa kesän 73 kuninkuusraveissa, missä hän narutteli Ilorin kuningattareksi. Nyt johtaa lähtöä 5 Silent, Jelena Tsetsaks ja väliaika on 3.518,5. Toista rataa lähtee etenemään 9 Hanken ja Henna Halme sen rattailla. Hankenin omistajavalmentaja Pekka Vehviläinen, mökin mies Hankasalmelta tuore 1000 voiton mies. Jenkki-Pekkanakin tunnettu Pekka on armoitettu kauppamies, joka ei kavahda hurjempaakaan ajokkia, kuten ammattivalmentaja Dimitri Hedman asian ilmaisi. Pekka on ajanut voittoja hevosilla, joita normaali hevosmies ei saisi edes valjaisiin. Nyt hyökkää kolmatta rataa 7 Don Geronimo ja se tulee tällä hetkellä hyvin ja nousee kamppailun ainakin kakkossijasta. Ja pyrkiikö vielä jahtaamaan keulahevosta Silentiakin? Silentilla on tällä hetkellä ote, mutta hyvin tulee keskellä rataa 7 Don Geronimo. Se nousee kakkoseksi, 9 Hanken on puolestaan kolmantena. Eikä ole vielä kakkoskamppailusta luovuttanut, vaan taistelee sisäradan turviin ja tuo kakkosvääntö on tosi tasainen. Mutta voittaja numero 5 Silent, Jelena Tsetsaks. Viimeiset 500 metriä 20,0.